No niin, morjesta vaan, Sony is täällä ja tällä kertaa Sky Factory 4:n parissa. Huomasitte varmaan, että tässä oli pieni viive edellisen ja tämän jakson välillä. Se johtui siitä, että mä muutin tässä välissä. Ja siitä syystä mulla ei tällä videolla ole webcamia ja te saatte kuulla jonkun verran kaikua tästä mun uudesta kodista, koska mulla ei ole vielä kaikki asiat seinillä, mitä pitäisi. Mutta tänään hankitaan se kleipuu, mitä mä en viimeksi älynnyt tehdä. So, clay, sapling. Tarvitaan siihen petrified resiniä, dirt resiniä ja dirt sapling. Petrified resiniä löytyy. Ja olikos meillä täällä oli dirt resiniä ja dirt sapling. Loistavaa. Oliko se näin? On. Loistavaa. Clay sapling. Mietin paljon, että miten päästään eteenpäin. Ja moni teistä oli kirjoittanutkin, että you itse you idiot. Teet vaan clay saplingi. Ja nyt meillä on claypuu. Mun kirves on näköjään mennyt rikki viimeksi. Tehdään uusi. No wait, niin mä kyllä... mikähän nappi mulla oli? Mä enabloin... Ei. Mä enabloin sen Ore Excavate-jutun, mutta mä en muista mikä se on. Controls... Excavate... On tuo nappi, joo. Eli noin. Ja sitten vähän vielä tehdään näitä lisää. Okei, ne ei nyt halunnut kasvaa. Pitää olla tosi varovainen ton excavatin kanssa, tai mä vahingossa excavatea mun saara. Mut joo. Onks tuo advancement puukki täältä? Oh-oh. Okei. Okay. Eating dirt. Hardwood. Okei. Okay. Eli clay sapling. Nyt tätä clayta. Käy järkeä. Eli clay resin. Okei, okay, mä en muista enää miten nää tehtiin. Ei voi. Kelas tosta otetaan. Clay. Clay. Okei, miten me tehtiin se koplastanan kautta? Mä veikkaan, että siitä me voidaan nähdä. Okei, se on ikorne ja resiiniä. Veikkaan, että se on samalla tavalla tässä. Näin. Joo. Loistavaa. Eli... tuohon ja... tuohon ja... tahanko leitä? Tahan... unfired bucket. Ja sit me tarvitaan uuni. Jos mä muistan oikein. Minä et placetaan pari petrified saplingia ja... That's broken. That's cool.
Tämä on hieman huono hetki huomata, että teille ei kuulu ääniä tällä hetkellä ollenkaan. Noin, nyt pitäisi kuulua äänet teillekin. Alright, so. Sitten tehdään. Just näin päin. Juuri oikea määrä. Tämä on uuni. Ja toho. Ja tehdään meille buketti. And there we go. Nyt meillä on yksi vesi tallessa. Tästä on advancement-kirja. Mitä se haluaa meidän tekevän seuraavaksi? Okei, okay, crushing tub on jotain, mitä se haluaa meidän tekevän. Joten tehdään crushing tub. Crushing tub. Puuta, okei. Okay. Mulla on puuta. Noin, vähän släbejä. Ja sitä ei tehty näin. Vaan se oli just toisinpäin. Noin. Ja tää toimii. Pistääks me se toho? Miten ajan? Mitä sillä tehdään? Tääks suhu jotain? Well, I don't know. Katsotaan mitä tää sanoo. Obtain gravel sapling. Okei. Okay. Obtain bone sapling. Eli gravel sapling. Gravel acorn, petrified sapling. Ei, gravel acorni saa petrified acorn ja crush hammer. Okei. Okay. Yep. Well, I don't know what that is. Vai niin joku sanoi, että mun pitää tehdä se kruukki. Jes, se tehdään. Oh, miten napi. Eikö se jotenkin? Joo, uuden kruuk. Täällä pystyy tekemään jotain. Ah, to increase sapling drop. Okei, okay, no en mä oikeastaan sit tarvinnut sitä. Nyt me tarvitaan tuhlaisen kaikki meidän petrified. En ihan kaikkia. Right click. Moi moi. Okei. Okay. That's easy enough. Mä tein tän kokonaisista blokeista, mutta se on ihan hyvä homma. Mennään sitä, että mulla on riittävästi puuta nyt jatkaa. Pitäis vissi ajatella sitä, että tänne voi nyt spawnaa vihollisiakin sitten kyllä öisi. Tarviin lisää soihtuja. Nythän mä pystyn tekemään soihtuja, mulla on uuni. Miten mä saan... Wait. Oh. Tästä tulee. Oliko siis läpeä? Ei. Ja sit tuli. Mä tiedän.
Ei tehdä sitä uudella. Tulee yö, on kiire. Ja tortseja alas. Noin. Ehkä tuo riittää. Ehkä ei. Mä en osaa sanoa. Sitäkään mä en tiedä, tykkäättekö te siitä, että mä nopeutan nää kaikki puitten hakkuut sun muut, mutta ainakin toistaiseksi mä tuun tekemään niin. Mut loppu ruoka. Oi voi minkä. Ei tää mun mielestä ollu kuin hardilla tai normaalilla. Musiikki oli on kovalla. Jotain sanonut, että dirt ei kornea pysty pahistamaan. Joo, niin pystyy. Katsotaan, mitä tästä tapahtuu. Mä syödä se? Mä voin syödä se. Jee! Eating dirt. Eli dirt saplingiäkin tarviikin yhä laittaa maahan. Ekskäve tuntuu vähän huijaukselta, kun ei sen tarvii edes kirvestä. Siihen pikkuhiljaa tulee jotain ja mä en tiedä mitä se on. Toivon, että joku kertoo sen mulle joku päivä. Ja nyt meillä on Rafael Acornia. Keskelle siihen laitetaan Petrified Sapling, niin meillä on Gravel Sapling. Don't see one. Oh god, not with all the puns! Puns, I don't take them. Nom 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 nom. Okei, okay, mitäs meidän kirja? Äikä oli mukava, joku antoi mulle tämän vihjeen tästä, että kannattaisi katsoa tätä kirjaa. Oh, joo, okei. Okay. Slabbing. Furnace slab ja chest slab. Okei. Okay. I don't know. I mean, crafting slab ehkä joo, voin tehdäkin, mutta... Okei, okay, mulla on mitään hajua taas. Crafting station on parempi kuin crafting table, sen mä muistan. Graf, oh. Crafting lab? Ah. Tämä kelpaako tää? Kelpas. Ja riittääks näitä, että mä saisin ruokaa tai HP-takin vähän enemmän jo. Ja riittää. Jes, ei enää puolta HP-ta. Tänkin pystyis varmasti automatisoimaan helposti. Mutta mä osaan, joten
kirja, mitä sinä haluat minun tekevän. Bone sapling. Bone sapling. Yeah, bone meal. I figured. Dirt. Felis. No, Kaltronissa. Loistavaa. Me pystytään tekemään gravelia. Right? Miks meillä gravelipuuta? Oh, meillä on gravel sapling. Let's testi edetään sen nopeaa. Clay leaves. No, nobody wants you. Noin. Kaltron. Onko nää tekemään loputtoman vede? Vielä nykyisin. Vedeks crafting stationi? Joo, sinne jää asiat. Herää kysymys, pystynkö mä... Mä en pysty ottaa noita, kun ne on eri lailla tuolla. Pitäisikö vesisärättä? Vesisäre olisi oikein jees. Vesi näyttää kyllä kivalta. Petrified, siinä on clay. Tähän saa lisää noita suihtuja. Voidaan laajentaa taas aluetta. Tämä ei tietysti kannattaisi tehdä, kun tämä kannattaisi tehdä kaikki koplesta, mutta eh. Mä jotenkin tänään aivot jumittaa tosi paljon, ei tuu puhuttua mitään. Sen verran voisi sanoa, että jos teillä on jotain ideoita, mitä mun kannattaisi tehdä, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin. Mä luen yleensä niitä. Ja videoiden jälkeen. En näytä siltä vesisateelta, mitä mä tilasin.
Mutta tänään saat niin paljon aikaa. Laitaan sinne kaikki maailman resineitä tänne. Resini. Hey acorn, hey sapling, petrified. Nuo ruokaa ne pidetään inventorissa. Vähän yritettävä pitää järjestystä tässä. Menee vielä entistä enemmän sekaisin. Mulla on flinttiäkin jostain tullut. Täällä steel. Joo, yksi asia voitais tehdä vielä. Katsotaas mikä se ois. Otan wood sapling. Okei, sieltä saisi sängyn tehtyä sitten. On trees. Mä oon tehnyt sand sapling. Stone mud, stone crook. Cobblestone. Joo. Cobblestone generate craft? Ei, onks tässä ihan semmonen... Cobble. Stone gene. No. Täällä on. Tulisi tonne lasia ja laavaa. Että. Okei. Mä en ihan vielä voi tehdä tota, mutta tota melkein. Onks ton keskimmäisen pakko olla lasia? On. Okei. Eli mä en voi tehdä tota vielä, koska mulla ei ensinnäkään oo kahta pukettia. Mulla on vaan yksi vesi. Joten... Okei, tehdään sand saplingi tässä välissä. Joo, sand acorn. Tulee gravel acorn. Okei, oishan sen voinut arvata. Otetaan 8 gravel acornia. Kuusi, kasi. Sitten se oli gravel sapling. No, se oli petrified sapling. And there we go. Otetaan nyt vielä yksi sellainen. Jop. Toimii. Laitan se suihdulla. Ja noin. Melkein jo on bone saplingi kasassa. Tarvii lisää vettä ennen kuin mä teen bone saplingin. Joten tällä kertaa mä sanon, että kiitos oikein paljon kaikille, jotka jaksitte katsoa tänne asti. Tää oli tämmönen vähän enemmän edistystä tällä kertaa. Ja mä en yhtään tiedä, kuinka pitkä jakso tästä tuli. Mut ei varmaan kauhean pitkä, koska mä aina nopeutan nuo puitten hakkuut. Ups. Joten mä lähden nyt tekemään muita asioita, vähentämään tätä kaikua sun muuta. Nähdään jälleen ensi videon parissa ja se on sitten tältä kertaa. Moikka moi!